No, piiri tarkoittaa ympärysmittaa eli suorakulmion sivujen summaa tässä tapauksessa. Eli mitä pitäisi kulkea, jos tällainen reitti pitäisi kulkea. Pinta-ala taas tarkoittaa sivujen sisään jäävän alueen suuruutta. Se lasketaan kanta kertaa korkeus. Se voidaan merkitä lyhyemmin käyttäen kirjainsymboleja. Kantaa merkitään yleisesti pikku a-kirjaimella ja korkeutta pikku h-kirjaimella. Otetaan sitten esimerkki. Lasketaan piiri kyseisestä suorakulmiosta. Nyt otetaan ensimmäinen sivu 3,5 cm. Muistetaan merkitä yksiköt ylös. Toinen sivu on 5,2 cm ja sitten 3,5 cm ja 5,2 cm vielä toisen kerran. Lasketaan nämä siis yhteen, saadaan 17,4 cm. Pinta-ala laskettiin tosiaan kanta kertaa korkeus, eli 5,2 cm kertaa 3,5 cm. Saadaan 18,2 cm toiseen, eli 4 cm. Huomaa tuo kakkonen tuolla senttimetrin päällä.